Teillä, Ronja, on harmonikka soinut suvussa jo melkoisen pitkään. Oletko pysynyt laskuissa perässä, monettako sukupolvea itse edustat tässä ketjussa? Jos osaan laskea, niin 5. sukupolvea. Se on varovaisestikin laskien 100 vuotta harmonikkamusiikkia. Melkoisen kunnioitettava saavutus. Itselläsi on ammattiopinnot tällä hetkellä menossa Jyväskylän ammattikorkeakoulussa. Kerkitkö tämän kaiken lisäksi vielä myöskin keikkailla? Juu, meillä on aikamoinen keikkakesä tänä vuonna, että kaverin kanssa ollaan perustettu semmoinen duo ja sitten keikkaillaan tämä kesä. Upeaa. Ja nyt sinulta soolona kuullaan argentinalaista tangoa omasovituksesi Astor Piazzolan tunnetusta hitistä Libertango. Ole hyvä.